Moi, mun nimi on Emma ja mä oon tosiaan kotoisin Suomesta, tarkemmin ottaen Jyväskylä-nimisestä kaupungista. Ja mä opiskelen tosiaan liikuntatieteellisessä tiedekunnassa terveystieteitä. Opiskelun ohella mä tosiaan teen myös töitä, eli mä teen sijaisuuksia opettajana ja ohjaajana. Mitä mulla on tällä hetkellä mielessä, niin ainakin se, että ihanaa, että kohta tulee taas valoa enemmän päiviin, koska meillä on nyt pitkään sillä, että 4-5 tuntia on vaan päivänvaloa. Ja usein aurinkokaan ei tule kunnolla esiin, eli aika pimeässä täytyy päivät viettää. No sitten näistä mun kuukausituloista, niin se vaihtelee tosi paljon, mutta mä saan yleensä 200-600 euroa kuussa. Se riippuu ihan siitä, että tarviiko koulut sijaisia vai ei. Mutta sen lisäksi mä saan myös valtiolta opintotuen, joka on 270 euroa kuussa. Ja jos asuisin yksin, niin saisin myös asumistuen, joka olisi 330 euroa kuussa, mutta mä asun tällä hetkellä mun poikaystävän kanssa. Hän käy töissä ja saa palkkaa sen verran, että se sitten leikataan mun tuista. Mikä on vähän ikävää, mutta mä pärjään hyvin ja on kuitenkin tosi kiitollinen meidän valtion tuesta opiskelijoille. Sitten mitä tykkään tehdä vapaa-ajalla, niin mä käyn salilla ja lenkeillä, eli tulee liikuttua paljon. Sitten aina kun vaan pystyn, niin mä koitan matkustella. Se mikä on ihan parasta on se, että mulla on aina joka lauantai saunavuoro. Totta kai näin suomalaisena pitää mainita sauna. Ja se on mun mielestä ihana tapa rentoutua. Sitten tämänhetkisiä yhteiskunnallisia ongelmia Suomessa. Mun sukupolvella on ehdottomasti mielenterveysongelmat. On lisääntynyt esimerkiksi ahdistuneisuushäiriöt. Ja etenkin nuorten mielenterveys on tällä hetkellä aika heikkoa täällä Suomessa. Resurssipulan takia apua tarvitsevia on paljon enemmän kuin sitten apua antavia tahoja. Eli kaikki, ketkä tarttis, niin ei pääse välttämättä avun piiriin.